Ollaan pizzerijassa. Saako täällä edes kuvata? Ne kuvaa ihmisiä päivällä. Ollaan täällä kotipizzerijassa. Haetaan pizza. Hyvää tuoksua. Tämä on ihan random. Ihan täysin random video. Mitä pizzoja siellä on? Kato herkkusieniä mun pizza. Katkarapua. Salaamia. Se ottaa pizzat siihen. Ja tulla tänne autoon, että mä en jaksa. Red Bullia juuri. Mä tuun tänne autoon, että pizzat on valmiit. Katsotaan, onko pizzat valmiit. Saadaan herkutella, kun on pizza. No niin, nyt tulee pizza. Tulee meidän pizza. Aletaan syömään pizzaa. Pizzaa ruvetaan syömään. Niin, meillä on tällainen pizza. Mitä rakas? Ruvetaan herkuttelee pizzaa. No niin. Syöpäs pizza. Tää mä oon. No niin, siinä on herkullinen pizza siinä. Syödään. Ja se on hyvä, että nää on leikattu. Siinä ei tarvitse leikata. Joo, että leikkaa 4 osaa, niin se, että sinulle 8 osaa. Hyvä, että nää on leikannut valmiiksi. Kuumaa pizza. Se on hyvää pizzaa. Kato, pepperonia ja sieniä ja katkara. Hyvä. Jotenkin tää on niin hyvä. Tää työsti kotipizza. Pizza on kotipizza. Selitys mä ymmärrän sitä kuulemista. Tuu tänne pizzaa. Hei hei. Syömään tämän päivän video.